No niin, se olisi joukkuepäivityksen aika. Sitä niin paljon kyseltiin tuossa pleikkarilla ja YouTubessakin kyseltiin, niin ajattelin, että nyt teen sen sitten. Avataan kärkeä heti. Yksi paketti, mä en oikeastaan tarvii mitään, mutta jos sieltä tulisi, niin mä toivoisin, että tulisi vasemman puolen pakki. Kiekollinen semmonen. Katsotaan mitä saadaan. Olisiko nyt Duncan Keithi aika? No sieltähän tuli Jack Johnson. Kiekollinen pakki ja vasen pakki. Hyvä. Eli me otetaan Jack Johnson. Itse asiassa tää on muuten parempi kuin mikä mulla siinä on. Että siinä mielessä kerrankin kävi niin sanotusti tuuri. EA kuunteli mua. Rämmer ymmärsi mitä mä halusin. Toteutti mun toiveen. Backlundia me ei tarvita. Me helvettiin siitä. Eikä tarvita totakaan, eikä tarvita Karolainen paitaa, ei jalkavammakorttia, kaikki ylimääräiset, mitä ei tarvita, niin kyllä pikamyydään hevon kuuseen. Joo, ei. Ei tarvita muuta, eli pikamyydään. Myös eilen itse asiassa mietin Jack Johnsonia, että voisi olla aika mielenkiintoinen jätkä. No ei mitään. Siirretään ne sinne. Tasan 199 000 jäi. Pystyy vielä kerätä jopa jonkun joukkueenkin. Käydäs itseasiassa vilkaisee tätä nopeasti kuinka monta. Tai että mitkä joukkueet voitais mahdollisesti kerätä. Tässä olisi Anaheimiin, ei riitä millään toi 200 tonnia. Arizona riittäs. Bostoni ei. Buffalo riittäs. Chicago ei olisi enää monesta kortista kiinni. Tosin sieltä puuttuu Patrick Kane ja Duncan Keith, eli se on niinku valovuoren päässä. Joo, mä en tiedä, että minkä mä keräisin seuraavaksi. Tää Devils olisi aika helppo kerätä kyllä. Snyder taitaa olla kalleen 50 tonnia about. Mutta joo. Nyt siihen joukkuepäivitykseen sitten. Tosta. Lähdetään kattoo, että ketä meillä siellä on. Meillä on Gogliano, Taves ja Hossa. Gogliano on yksi mun lempipelaaja. On ollut jo pitkään. Oli itse asiassa koko NHL-15, niin melkein koko aika oli joukkueessa. On ihan älyttömän hyvä kyllä, että se on niin perkeleen nopea, mutta vähänkin kun joku tökkäsee sitä tai antaa pikkupusuun, niin se keräilee kamojaan 5 viikkoa siellä jäällä, että siinä mielessä huono. Sitten on uusi tulokas, tai no uusi ja uusi mulle. Johnny Gaudreau, ihan älyttömän hyvä. Anisimov, Oussie, Jakubov, Granlund, Zuccarello. Ja nämä kaksi jantteria ostin tänään. Ja niille me vaihdetaan paidat, jotta saadaan maksimoitua toi joukkueen kemia. Missäs ne on? Vittu kun on noita puolustus ja sun muita harjoittelukortteja niin älyttömästi. Monta meillä on nyt? 5. No sehän riittää just. Just eikä melkein, koska 5 tarvitaankin. Sitten Helmille. Ihan kiva päästä kokeilemaan tätä Helmiä ja Hagelinia. Viime vuonna pelasin noilla kans, mutta oli vaan noin vuoden joukkuekortit muistaakseni. Joo, niin taisi olla. Tän Grabnerin tilalle katsotaan itse asiassa, olisiko meille jotain. Grabner on kyllä pirun hyvä, ettei siihen tarvii ketään vaihtaa.
varmaan kyllä oikein löydykään täältä semmoista. Juu, ei. Annetaan sen Grabneri olla, se on ollut ihan hyvä. Tosta Grabnerille vaihdetaan joukkue. Ja nyt on kaikki Chicagon paidassa. Paitsi täältä. Hamhuis. See you later. Ja otetaan Johnson tilalle. Johnsonille vaihdetaan kanssa se pelipaita. Pätkii vielä kivasti tää peli. Vaikka eilen se päivityskin tuli, mutta ei näköjään oo kaikki bugit poistunut. Vai nää nappulatkaan meinaa välillä toimii tässä. Sitten ai niin, maalivahti piti. Katsotaas minkälaisia maalivahtia meillä on. Tosin Darlingiahan me kyllä peluutetaan, että ilman muuta se on mulla ykkösenä. Joo, ei täällä ole ketään. Darling on niin päällikkö, että sitä peluutetaan. Annetaan toi vittu, väärä nappula. Annetaan se Mike Smithin nyt olla siinä kuitenkin, ja se on ihan hyvä varamaalivahti. Ei viitti jotenkin tuohon maalivahtiin hirveästi käyttää rahaa, eikä tolleen, että se tai itse tuntuu ainakin siltä, että se on periaatteessa niinku ihan sama, että kuka sulla siellä luukulla, oli se sitten Price tai vaikka Darlingi, niin se on, kun huono päivä sattuu, niin kaikki uppoo. Joo, eilen ostin Niklas Kronwallin ja sitten Brent Seabrookin tähän ykköskenttään tai ykköspakki pariksi. En vielä kuin yhden pelin päässyt testaamaan niitä, mutta ihan hyvin näytti toimiva. Sitten katsellaan nämä ylivoimat täältä. Tältä näyttäisi nämä. Itse asiassa, pitäisikö mun toi Hjalmarsson korvata tuolle Johnsonille? Kokeillaanko, se on kumminkin nyt uusi kaveri. Joo, Hjalmarsson saa jäädä sinne alivoimaan. Ja täältä näyttää toi rankkarikisa. Siellä on lisähyökkäjät, maalivahdit, valmentaja. Jees. Tämmönen joukkue on mulla. Jättäkää mielipiteitä, kommentteja. Jättäkää tykkäystä, jos haluatte joskus mahdollisesti nähdä lisää joukkueen päivitystä tai tälleen näin. Saatiin nyt se joukkueen kemiakin siihen täyteen sataan, että nyt ei tarvii pakit on nytten aika hyviä, ei tarvita siihen, tai ei ketään oikeastaan tarvita. Ne ainut, minkä voisin ottaa, niin on Duncan tietenkin, mutta sekään ei ole nyt välttämätön. Ei ole hengehätä sillä. Kerätään noita joukkueita ja katsotaan, että mitä sieltä saadaan. Jes. Nähdään myöhemmin. Moi.